Moro. Moro. Mikä sun tämän päivän plääni? Lähdetään Eero tapahtumaan vähän ruopimaan ja katsomaan millään vehkeet kestää. Mä sain just kavaa eilen läjää ja ei mitään hajua. Akku siellä oli ainakin kuollut, että Anttoni tuonut uuden akun. Niin katsotaan, että lähteekö rokkaamaan. Santeri on tehnyt vähän muodonmuutosta kavaa. Joo. Ai hitto on komea. Tää on tällä, eikö tää ole block-tyylillä? Joo. Huunikon. Aivan älyttömän hieno kyllä. Laina keula siitä on vielä Timolla paikallaan. Omaa keulaa en saanut vielä huollosta. Niin laina keula paikallaan, ei saanut lokaria kiinni, mutta kyllä se hyvän näköinen tolla jo. Jumppi lataa akkua, kun siinä staattori rikki, niin inventterin kautta lataa toista akkua. Ja sit varaa akku tuota, kun ajelee kiekorakentaa. Stokkia koitin rakentaa, varmaan 2 tuntia säädin kaasaria. Ja nyt tota, lopputuloksena on se, että se on samassa asennossa kuin missä se oli alun perinkin, kun siinä se on vähiten paska. Niin, niin. Ja kavassa oli tämän kytkiheikkää. Kavassa oli kytkiheikkää, joo. Mä tulin joskus 3:30-4 aikaa vasta nukkumaan tallilta. Että vehkeet kaikki paskana, kun pitäisi lähteä johonkin. No niin, tuossa justiin mietittiin, että kun jos mulla on kavasta kytkin levällä, sulla on Triumpista joku jännitteen säädin tai joku paskana. Joku, niin. Niin stokeissa on vähän jotain häikkää. Oli vähän tuota tuulipeliä, että saako ne, saa ne keulaputkia tuohon kavoon. Niin, no mä ajattelin eilen, että mä nopeasti tehtiin jälkeen käyn pikkuisen vaan säätään kytkintä, kun se on vajerin kanssa vähän jotain. Pääsin 500 metriä tuosta, niin eihän se toiminut kytkinä aina ollenkaan. Vedettiin vaan tyhjäkäyntiä vasta ykkösellä kotiin. Se ei mennyt vaihteet silmään. Sammutin sitten tappukakka siellä tähän pihan. Niin, niin. No niin. Homma vähän eskaloitui ja pääsin koko kytkimeen. Ja on yksi semmonen mutteri, mikä pitäisi olla niinku 130 nyt niin kireydessä, niin se pyöri sormin siellä. Joo, pitäisikö sulla laittaa se räikkä käteen, niin päästään joskus lähteenkin. Pitäis varmaan. Nyt päästiin vihdoista viimein lähteä. Ollaan siis menossa Eero Syrjäsen tapahtumaan. Oliko sillä tapahtumalla nyt joku nimi? Mutta siis oli Eero Syrjäsen, ei kun Meihemmit vai Eero Syrjäinen. Niin, tämmönen. Sinne kokoonnutaan Visu vedellä tosiaan. Tunti vartti matkaa. Tuolta tulee Antoni ja Santeri perässä. Mä ja Teemu tullaan tällä mun autolla ja sitten Timo tulee eri kautta, kun se asuu eri puolella Tamperetta. Niin. Ja Johannes meni jo vähän etuun. Mitäs me mennään ostamaan nyt? Kaljaa. Onko? Me käyneet kaupassa. Olemme myöhässä. Ennen 12 piti olla alueella, niin me ollaan vartin yli 12. Vähän viivästy aamu ja sitten vähän soviteltiin uimassortseja ja sun muuta meni omaan aikaan. Olemme pikkuhiljaa saapumassa päämäärään. En tiedä saatiinko toi söpörö yhtä sytä videolle, mutta en tiedä, joku siellä vähän kolisi. Muistaakseni se on tästä suoraan. Joo, siellähän se näkyy kyllä. No niin, eli 10 minuuttia ollaan myöhässä ja tuo on kyllä tietä Meihemit. Joo, no, varmaan kohta oikealle ehkä. Joo, kun tuo on se ajoalue ainakin. Mehän ollaan käyty täällä siis tota 2015 viimeksi. Käytiin kuvaamassa Latelan ja Stuntfreaks-tiimin kanssa videopätkää. Jes, tonne vaan muitten viereen, se on Konstan takaa. Konsta on jättänyt aika hienosti ton auton. Oh. Mutta joo, ei me nyt pahasti olla sitten myöhässä, kun täällä on muillakin vielä pyöriä kärryssä. Ja siellä on Mikkeli Stunt Ridersit paikan päällä. Ja sitten on itse tuo tapahtuman järjestäjä täällä edustustehtävissä. Mitä jätkä? Ei ole päällikkö. Mä oon ihan päällikkönä täällä. Kirjaimellinen päällikkö, johtaja. Terve. Sä on päässyt maksu. Nyt on ihan jääkylmän kalja. Löytyykö tästä autosta? Yksi kalja. Löytyy. En mä tiedä. Siellä on Timo odottamassa meitä ja näyttää meille parkkipaikkaa tuossa. Hyvää päivää. Itse asiassa, eikö Masalla ollut jotain probleemia? On sillä vähän juttuja. Kaikilla meillä. Kaikki tuo niinku, kaikki tuloo tänne vaan ruuvaan. Niin, ei välttämättä vehkeiden kanssa oo probleemia, vaan muuta ja tämä on ihan väärä kuva, kun pitää romata.
Joo, heti joutuu ropaamaan. Löytyykö mitään? Katsotaan. Ei kun joo, siitä tuli jännitä, mutta toi vihreä musta. Joo. Joo, toi oli jännitä. Toi on varmaan. En tiedä mikä se on. Joku signaali tai käsky tai... Niin se on.
ensimmäisenä pystyssä. Fiilikset? Hyvät. Voitto tuli. Se oli aika helpon näköistä. Vähän alkoi olemaan ahdasta lopussa. Kyllä. Ihan lässymää juttu. Mayhemit 25.2023 Endless Circle. Ja tällä kertaa kilpailu voitti Miro Masalin. Onnittelut.
ollaan saatu meihemmin taputeltua ja kohta viihdytään. Nyt pitäis... Se on hyvä sentti, että tullaan tämmöiseen tapahtumaan, mihin tulee kavereita ympäri Suomea, että voisi nähdä niitä pitkästä aikaa. Me istutaan täällä autojen välissä omalla porukalla. Onko se VMX? Joo. Niin se on vissiin vähän vaikeampi kuin se. Näitähän sattuu. Mä oon nukkunut! Siis toi näyttää semmoiselta 90-luvun kameralta, millä kuvattiin näitä hito old school skeittipätkiä. Ja tällä kuvaaminen tuntuu siltä. Ja toi siitä puuttuu enää semmonen niinku jollain maalarin teipillä laitettu kalasilmaa. Ei, mutta toi on silti parempi kuin se, että sä kuvaat tällä ei puhelimella, kun nyt sulla on semmonen faija olo. Niin. Kyytiin. Mä laitan jo. Sä oot mun tiellä. Sä oot edelleen tiellä. Siellä olis mopot. On mun silmät rautalaisia. On. Venään mä vähän harjoittelen. Mä kuvaan sen. Aloitiskelemaan. Nyt pysyy kamera auki. Konstalla bileet printerissä. Savukoneet ja iskovalot. Teemu vetää sirklää. Fiiliksiä. Hyvät on fiilikset. Lähettekö saunaan kohta? Kohta lähdetään. Kunhan se on tarpeeksi lämmin, niin lähetään. Tää hirveä rankka päivä on nyt suoritettu ja päästään tähän parempaa osuuteen tästä päivästä. Joo, tää oli yksi lässyllä, kun käytiin ajamassa. Joo, mutta siis kato mitkä maisemat meillä on. Kattokaa tota jätkää. Kiitos. Mä tarvin tämmösen. 4000 euroa, kättelykuva. Kättelykuva. Heti hurtalle. Ei se ollut temppu eikä mikään. Mitä vittu? Täällä menee ihan vitu. Täällä on kyllä niin vitu. Ai saa! Vähän tekis mieli käydä koittaa, mutta vittu vähän kuolen, jos mä lähden koittaa. Vittu tulee tiukkaa videoa. Ihan vitun tiukkaa. Kuuluuko nää meidän äänet tossa vai kuuluuko he äänikin tuolta kaukaa? Mä luulen, että se kuuluu, kun ei nyt oo muuta. Leiripaikka. Anton vielä vetää sikeitä tuolla makuupussissa. Luulis tulevan kuuma. Olis tavarat taas pakattu ja kohta lähettäis kotiin päin. Fiiliksiä. Ihan tälleen rauhallisesti vähän saunottiin ja paljuutin. Jakkut sinä veteli vähän vesisuksia. Ei sen kummempaa. Oliks rankka reissu? Ei ollenkaan. Ihan pari pientä saunaa, mutta... Fiiliksiä. Fiiliksiä. Aika rauhallinen reissu oli, eikä oikeastaan krapulakaan tullut ollenkaan. Ei lähtenyt ääni. Lähdimme pelipaikoilta. Mennään
mennään tonne Ruoveren Engis Pizzeriaan ja sitten mennään johonkin Pump Trackille temppuilleen tai Timo temppuilleen. Temppuileks sä? Kai mäkin vähän temppuilin ja se ei yhtäkkiä yllätä semmonen rapulan poika. Tuskin kuin ihan vaan pari otettiin, mutta kuitenkin. Se oli kyllä hauska reissu. Tosi kiva oli. Mä en tiedä, onko mä kertonut tällaisessa videossa, että mitä tässä niinku kaiken kaikkiaan oli. Mä en oo ihan varma, onko mä kuvannut mitään kertoa tästä tapahtumasta vähän. Mutta kun tää oli Eero Syrjänen meihemmin. Niin, täällä oli melko lailla semmoista vapaa-ajomeininkiä aika paljon. Ja montakohan kuskia tämä oli karkeasti. Ehkä joku pari 30. Johonkin siihen väliin, joten hyvät meiningit. Oli miniklusseja ja kyykkypyöriä ja supermoteja. Kaikki vaan sekaisin ristiin rastiin. Yleisö tapahtumahan tää oli. Ei nyt ihan mikään järjetön yleisö ollut paikalla, mutta ainakin meillä oli kivaa. Ja tossa oli pikkukisoja jonkun verran, oli mitä meillä oli, driftilimboa ja se loputtomat sirklet. Mä voitin sen. Niin sä voitit sen. Et meidän olisi tulla kilpailemaan ja mä en saanut käydä hakemaan sen pyörän. No kun mä pelkäsin tuosta triumppi pätkäsen, mutta se ei pätkäs onneksi siinä ja voiti. Sain sieltä tuommoinen koko oli. Ei oo joka jättyä. Ei oo. Kilpailussahan niin se oli tarkoitukseen se, että kaikki meni pyörittämään sirkleen samaan aikaan yhdelle tietylle alueelle, mikä pienennettiin koko ajan. Ja ihan siis silleen niin kuin helvetin paljon kolareita siinä tuli. Meikäläinenkin pääsi varmaan puoli sirkleen ennen kuin törmäsin Williamiin. Oli aika kova luotto siihen, että niinku Williami luovuttaa kyllä ennen mua ja mä jatkoin vaan tyynesti matkaa ja ihan suoraan kylkeen, ei se luovuttanutkaan. Sitten mä levähdin siihen kavasekin päälle ja Williami levisi sinne maahan ja sille. Joo, tässä tosiaan ne pyörät täytettiin siihen alueelle, ne oli niinku esteitä vielä siinä. Joo, se on kyllä tolleen niinku yleisön kannalta varmaan aika mielenkiintoinen. Se on vähän, se on täysin sama kuin Last Man Standing, mutta sä sirkleä pyörität siinä. Joo, eli saa yrittää tahallaan kaataa muita, mutta yritä siirrytä sirkleä. Joo, siinä pitää muita. Kyllä vähän keskittyä siihen sirkleen, ettei siinä pysy ihan töniin koko ajan. Ei pysty kyllä. Sitten oli jotain mutiikkiroja. No se Last Man Standing, mä olin siinä toinen. Teemu tippui aika alussa. Joo. Oli oikein kunnon rysäkki, se ehkä tuli videolle. Joo, eli ajettiin ympyrää kyllä pyörillä silleen, että on jalat tankojen toisaan puolella ja korjattiin potkia toisia kumoja. Se kaupikana pystyi sitten voittaa. Tuli se driftili. Siinä mä tippuin aika lailla puolessa välissä. Teemu pääsi aika hyvin pitkälle. Niin mä olin kakkonen. Juu. Siinä sitten oli vapaata ajoa loput ja tämmöstä sillailua, meininkiä. Niin. No. Aika ollut tälleen hyvä meininki oli koko päivä ja jengi viihtyi. Olemme saapuneet päämäärään. Sama paikka, eri aika. Mutta onko sama ateria? Mitäs me syötiin viimeksi? Lävitin joku pizza ja lävitin pitäkään. Oliks aika pressii väke. Oliks hyvä? Oh. Sun piti ottaa Fanta. No joo, siis autossa on ostettu, mä julistin, että en tiedä mitä syö, mutta Fantan mä ainakin otan. Niin näkyy. Vittu. Mulla on aura rullaa. Joku kepa pranskalaisilla. Kepa pranskalaisilla ja Julia pizzat. Hyppää kyytiin. Äijät on melko lailla laiskalaa päällä, kun me ollaan samassa pihassa ja mä oon pakko ajaa autolla tohon K-Markettiin. Heippa! Hei hei. Pizzat syöty ja kebabit ja nyt vaan. Jaksaa lähtee urheilemaan. Niin on. No helmet, no respect. Noniin, Teemu, temppu. Oho.
aivan loppu. Onks kivaa? Ihan joo. Ihan joo. Sulla on tommonen erilainen lauta kuin Timolla. Tää on tämmönen muovihärpäke. Timolla on ihan skeittilauta.